Tervetuloa takaisin kuppakaupungin pariin. Täällä ollaan tosiaan City Skylines 2 parissa. Katsokaa nyt kuinka hieno meidän kaupunki näyttää. Ihan hirveä mesta. Mut kyllähän täällä varmaan pystyis asuu. Ja tolleen noin. Joo, tosiaan tonne tehtiin toi hieno meidän roskaklimppi tonne noin. Ja mitähän tää on tapahtunut muuta viime jaksossa? No jotain tehtiin. Ja yhden jutun mä tein off camilla ihan, olit yöllä, no illalla 11 aikaan tylsää, niin mä tein tästä tätä 6-kaistasta tietä jatkoin tänne saakka. Niin siinä on periaatteessa tommonen iso tie keskellä kaupunkia, mikä menee tuolta motoriliittymästä tonne saakka. Ja täältä päästään tähän motoriin tänne sitten ihan kivasti. Joo. Mut tosiaan meillä on kysyntää ihan hirveästi kaikille alueille. Täällä on meillä tämmönen ihan hirveä alue täällä näin. Niin tehdään tohon vähän jotain tuommoista vaikka tohon noin. Varmaan riittää siihen. Mietin, että mitenkään hienoja taloja tulisi, jos tekisi tänne näin. Hei, kokeillaan. Tehän mitä näyttää. Katsotaan siis mitä näyttää. Ostetaan tosta vaikka noin. Tehän tänne vähän tuommoista lisägridiä. Jos sinne saa siis tehtyä. Sehän on sitten asia erikseen. Ei, kyllä se on liian steepi. Onhan toi aika steepi toi slope. Tohon sais. Tosta. Meidän pitää varmaan lähteä täältä päin, tulemaan tonne ylöspäin. Tommonen. Ai hitto, kun sais tähän, kun tämmösen himmeä mesta. Mut ei kyllä tarvitse saada. Vähän siinä on liian steepi. Steepi toi slouppi. Mut mä kyllä haluaisin tonne huipulle saada tehty jotain. Katsotaan, saadaanko me ostettua tonne huipulle saakka kaikki. No saadaan me. Ostaa vaikka tämmönen tommonen alue. Vaikka noikin tuot takaa. Juhuu. Sit katsotaan, jos me saatais tasattua toi nyppylä tuot vähän se. Pitää varmaan pistää pause päälle. Pistää vaikka tohon. Itseasiassa tuolla on level terrain. Joo. Otetaan tuolta vähän isommaksi tuonne brushaisiin. Ehkä ihan noin isoksi. Se 200 on varmaan jees. Ja tonne me tehdään joku himmeä alppimaja. Siinä vaan pitää saada tie tehty jotenkin. Katsotaan saadaanko tehtyä. Tämähän on aika hyvän kokoinen pläntti kyllä täällä. Tehdään tuolla mutkaa tosta. Mikäs se on se, mihin pystyy... Onks se tämä? Noin. Oh god, hirveen näköinen. Sit jo tästä näin pitäis päästä näkin alas. Saatais me silleen... Pitää varmaan toi mutka työpakka luottaa tosta. Tohon noin. Pitäis melkein kääntyä tänne jotenkin. Tonko on kyllä aika tiukka. Miten mennä tosta noin? Onks tässä missään semmoista hyvää? No ehkä täältä voisi päästä helpommin. Pitää varmaan poistaa tosta tota tietä. Opataan tästä tosta vaikka. Ei kyllä varmaan pääse, toi on aika kovan näköinen toikin. Saatais me tietenkin elevationia säädettyä silleen, että se onnistus. Johonkin tää halus tehdä tien äsken. Toi on nolla.
Jos me tehdään toho. Tommonen. Sitten me lähdetään tästä mennä johonkin suuntaan. Jos me päästään enää. Onhan tää aika rankan näköinen tie. Tonne päästään, mutta illalla shapeen paukuttaa. Saisihan tätä varmaan muokkaamalla. No tonne päästään. Mut sit pitää päästä niinku alaspäin lähtemään. Hetkinen, otas toi suora tohon. Mehän päästään tosta vähän alaspäin. Tää jos onnistuu, niin kyllä on kyllä kuppakaupungin hienoin paikka. Slope too steep. Oh, mihin se meni? Tonne. Kattokaa nyt, kyllä tää onnistuu. Kyllä niinku, tää on tehty onnistumaan. Miten niin too steep? Kyllä tää on ihan hyvän näköinen. Ihan hyvän näköinen on. Hetkinen. Saatatko täältä kun ihan hullu? Hullu tämmönen. Saisko tossa mutkalla vedetty johonkin? Vähän liian tiukka. Siihtä! Oi juma, mikä mutka! Tohon noin. Mihin sä alus tohon? Tohon tehdä. Noin. Tänne kun lähtee kuulkaa Opeli, saatana kyllä räjähtää auto. Okei, okay, mites sitten? Too steepii puskee. Mä en nyt yhtään steepi tonne päästäs. Mennään sinne. Päästäkö täältä johonkin? Tuonne. Pitääks me ostaa lisää mestoja? Yhtä varmaan pistää vähän... Ai hitto, kun tonne päästäis, mutta... Nice. Saatko vähän alemmaks tätä meidän... mökkitietä, kuulkaa. Tosta. Tuonne. Mites pitkä matka meillä on vielä? No ei paha. Joo, kyllähän tää tästä lähtee. Saanko tossa niinku... Tostahan saadaan kuulkaa vedetty jonnekin. Tommonen. Menikö sit... Meni ja hieno tunneli tuli ehkä sinne. Onhan siinä tunneli. Joo. Okei, mites täältä sitten? Siitä päästä ainakin toho. Täältä voisi päästä jonnekin. Pitää varmaan ehkä ostaa vähän lisää noita palikoita. Ellei tässä nyt saa käännettyä jotenkin... Jotenkin tonne päin tätä meidän juttuu. Melkein pitää toi pätkä... Jos mä poistan ton... Saanko mä tästä jotenkin... Jotenkin johonkin. No siis tommonen voisi olla ihan näppärän näköinen. What? No ei se kovin näppärän näköinen oo kyllä. Meillä oli toi elevation joka on täysin. Ottaaks toi nyt tostakin? Ottaahan se. Vähän tarvitaan tosta tollasta. Ei toimi kyllä nyt tää homma. Tuo toimi, se siinä pitää nyt poistaa.
Pitää vetää tää uusiksi tää homma. Driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions. Noin. Please exercise caution if you must drive and try to stay off the streets until conditions improve. Poistetaan tämä pois täältä. You're listening to Second Moon, the epitome of classical listening at home or wherever you roam. A housing shortage is driving up. Tää näyttää hyvältä. Joo, nyt tuli hieno. Mikä tänne päähän tuli? Ai, se on vaikuttu tommonen muuri. Okei. Okay. Tästä lähdetään taas eteenpäin, kuulkaa. Humans are programmed to desire certain representations within ideological reward structures, which are entirely about. Ei pidä. Mistä me nyt päästään? Tonne. Nois. By certain metrics, perhaps yes, in the short term. I like the sound of that. Varmaan pitää mennä vähän eteenpäin. Johonkin se halus tehdä taas tien. Thank you, professor. It is a question of priority. Se olisi tuonne ylös tehdä tuon tien. No tehdään sinne. Katsotaan, mihin me saadaan se määrättyä. No toho. Nämä on kyllä nämä hienot, nämä himmet mutkat. Ai jumakautta, kun näyttää näppärät. Kyllä tässä tulee ihan siisti. Onhan tosta vielä matkaa. Mitä hittoa? Ei saadaan, tässä tulee kyllä niin kuin menee. Kyllä rupeaa menee aika paljon aikaa. Meidän pitäisi melkein lähteä niinku tänne päin enemmän tulemaan. Jos me jotenkin päästäis vaikka sinne päin menemään. Ja tää matka tonne alas varmaan kestää joku 50 vuotta. Siis tehdään tämmönen mutka tuohon. Siis katsotaan, jos tällä päästäis. Juu, tolla lailla. Nythän tää rupes menemään ihan itsekseen. Mihin täältä? Toho. Oh, ei mennä tuonne takaisin. Tonne mennään. Joo, mä kyllä haluan nähdä, kun joku täällä ajelee tämän. Pääsikö täältä näin? Kyllähän täältä voisi päästä, kuulkaa. Tonne, joo. Tänne näin. Sitten tästä johonkin. Minkälaista maastoa täällä on? Ihan tommos näppärän näköistä. Saadaanko? Oho. Tämmönen. Ka tonne. Sitten täältä näin. Jotenkin jonnekin. Se voisi tehdä semmonen hienon sillon tai tunnelin sinne, niin, mutta se ei nyt halua tehdä. Tehdään tonne. Sitten täältä tullaan. Tohon noin, ei juma. Me tehtiin se. Sitten tosta vaan. Hetkinen overlappain mukaan. Ai niin kuin meillä on toi elevation vissiin, kympis. Vedetään tosta. Slope to steep valittaa, mutta sehän nyt ei meitä haittaa, koska mehän ollaan kuulkaa tämmönen engineeri. Me pitää varmaan tosta tulla tolla. Tolla tiellä tuota. Vähän tälleen jotenkin tolleen. Sitten täältä. Itseasiassa hetkinen. Toho. Sitten tänne. Tommonen. Sitten täältä näin tälleen ihanasti tonne noin. Ai että. Sitten kuulkaa tehdään tonne joku kesämökki tai jotain tonne ylös. Okei. Okay. Niin nää pitää yhdistää. Tai itse asiassa poistaan toi. Toi noin ja tehdään tosta
uutta tietä tänne näin. Otetaan se continuous tosta noin. Oho. Jo siis ette tiedäkään minkälainen kaupunki tää kuppakaupunki on, niinku huhhuh. Tsekatkaa nyt mitkä maisemat täällä asuu. Just hätellään sinne joku mökki. Siinä niin. Pelin paras paikka. Mä haluun nähdä sen auton, kun joka ajaa tänne näin. Niinku ihan morjes. Joo, mulla meni 100 vuotta, kun tulin tänne kotiin. Tehän sitä on tätä liikenneympyrää. Siinä tosin ei kyllä varmaan ihan hirveästi ole liikennettä, mutta tehän nyt kummiskin. Okei, mitäs täällä? Summit Street, muuten aika hyvin toi tota nimikin tossa. Ai että, kuulkaa, nyt on hieno. Otetaan tosta vaikka screenshotti. Olis muu täysin. Rakentakaa se talo nyt sinne. Mä haluan nähdä, minkä näkökulmasta sinne tulee. Ai hitto, mikä mökki. Hieno tommonen palikkatalo. Kuinkahan paljon ne valittaa kaikki, ettei oo kauppaa, ei oo mitään. Kaikki onhan perseellään täällä. Nyt tuli vähän piipi, pitää mennä kauppaa hakeen. Okay. Limppari ja kaikkea tollaista noin. Joo, mä oon kyllä aika tyytyväinen tuohon tiehen. On kyllä aikamoinen mestariteos. Mut saatiin kyllä tehtyä se. Sit kun näkis vielä, missä menee autoja tai sit menee. Eikö mulla pause päälle? Sit näkyy mitään. Onkohan tää tulos ketään auto? En tiiä. Ei kyllä näy. Okei, asuuks tää ketään? Asuuhan siellä joku yksinäinen. No siis, voiko parempaa paikkaa olla jollekin introvertille? Tänne vaan kaikkien yläpuolelle. Ei kaikki yläpuolelle. Mitä vittu? Okei, tähän tänne välisämökkään. Tehdään sinne myös joku tommonen kauppapuotimesta. Tohon tommonen. Itseasiassa pitäisikö tänne tehdä tommosia ihan hirveen kokoisia taloja? Ei mitään low renttejä. Tehdään tommosia... tämmösiä. Katsotaan kun nää lähtee täältä kävelee. Sitä joku iso kauppa tohon. Ah hitto, mä kyllä haluun nähdä kun täällä asuu porukka. On kyllä vähän siisti kyllä. Okei, mä haluun nähdä, kun sinne tulee joku auto, niin mä haluun seuraa kuinka monta... Aha, täällä on taas joku ihme menikin. Että kuinka monta vuotta niin menee. Nyt tuli auto. Elikkä nyt on March 25. Joo. Ei muuten nää päivät tossa kellossa. Mikä mulla on jaloissa? Piuha. Okei, okay. No en kovinkaan vaan. On joku puoli tuntia vääntänyt sen. No eihän se kestäisi niin kauan ajan näköjään. Toki ajaa varmaan jotain 40.
Olisiko nyt tajunnut kun tunnin kohta sinne? Se on 7 jotain se, kun se lähti ajeleen. Sitten hienoon tunneliin siitä. Ai että. Ja kivasti sataa vettä täällä. Varmaan kiva ajella täällä. Toivottavasti on talvirenkaat. No en mä tiedä spring. Ehkä ne on kitkat. Toki se meni joku pari tuntia. Pari tuntia mennyt, kun se on ajellut tonne. Joo, ei paha. Pitää lähteä joskus 4 aikaa aamulla aina duunia vielä muksuu tonne koulu aika ketommosta noin. Hei, täällä on joku edellä. Edellä kävijä. Ei jumakaata. 10.33. No siis joo, varmaan joku 3-4 tuntia menee ajattu. Toi vitu mäki tossa. Ei paha. Mennään näin. Ja mitäs tää on nyt on? Neutraalia. Pitäisikö ne pistää joku puisto? Pistää joku puisto niitä tänne. Joku pieni puisto. Heitetään johonkin. Tohon noin, tommonen turvallisen näköinen puisto tohon noin. Ihana pudotus tosta noin, kun muksut tippuu tuolla tonne. Kyllä lähtee. Pikatie helvettiin. Onhan tossa liikennet. Nyt nykäs aika säätönästi. Kaatuko peli? Ei kaatunut. Olis ollut nimittäin ensimmäinen kaatuminen. Kattokaa kuinka paljon autoa tulee. No ihan lumessa. En kyllä lähtisi tommoseen pikkuautoon tänne näin. Vähän vois pelottaa. Se on hyvä, kun päästään himaan, niin pitääkin lähteä saman tien duuniin. Katsotaan, mitä kauppoja ne tuli tonne kellariin. Mitäs siellä nyt on? Jotain villajuttuja. No, 3 villakauppaa tohon noin. Noni. Semmonen tuli sinne yhtäkkiä tehty. Tää nyt on vähän huono tästä liikennekaas. Mitä me sille tehdään? Meidän pitää varmaan tehdä enemmän noita. Noita. Ja pitääkö ostaa noin jalankulkijoilta pois noin ylitykset? Tehdään semmonen jutka siihen nopeen. Ja sit näitten autojen tekoäly on niinku ihan omituista jotain. Tossakin yksi niinku tuli tuolta noin, meni tähän näin, kääntyi ympäri ja tuli tossa tonne noin takaisin. Tää jotain tommoista niinku ihan omituista. Okei, otetaan täältäkin Noi pois. No täällä ei paljon saa kävellä, minkä pois. Okei. Okei. Siinkin voisi olla liikenne ympäri, mutta ei kyllä mahu enää tohon noin. Sitten kun ne jostain syystä kaikki haluaa mennä tästä tänne näin, niin ne varmaan menee tonne tosiaan. Niin pitäisikö meidän pistää tähän väliin johonkin yksi etappi, johonkin tähän näin. Kokeillaan tosta, jos saadaan, kuulkaa. Mikä tää helvetin viiva nyt on? Ai, mulla on tossa ihan omituista paikkaa. No, en mennyt suoraan, mutta ihan, että... Aha, se halusi parkkeerata tuon autonsa. Mihin sä oot menossa, kun sä parkkeerat sitä autossa? As a traveler from my homeland, I long to hear a tune that speaks to the anguish of my... Destination. No se on menossa himaa.
Sinne meni. Leave that to those poet chaps, eh? Here's a tune just for you, and I do hope it provides your aching spirit some modest. Toi tie melkein pitäisi ottaa pois tosta noin itseänsä. Local stargazers are in for a real treat tonight. Ja otetaan se pois toi tietosta noin. Ja sit tehdään siihen noita asuntoja. Niitä pitää kiertää saa muualta tähän tielle ja sit ne menee tonne noin. No mitäs täällä on ongelmia nyt? Niin no, aivan noin tulee väärinpäin noita olla tossa. Or so my wife tells me. That's good for business and good for nice. Thanks, Jim. Mitäs nää valittaa? No joo, ambulanssit vähän voi olla vähän tolleen. Vähän rikollisuutta tossa. Okei. Okay. Meidän pitäis tehdä niinku ihan törkeästi asunto johonkin. Johonkin. Mut meillä on aika tukos kaikki täällä. Ja mä vitsi ihan hirveesti tätä näin lisää, kun tänne tulee varmaan liikennettä, kun tulee tarpeeksi. Melkein voisi tehdä toiset puolet ostaa tommosen kevyen alueen tohon noin. Ja tehdä jonkun liittymäjutun tonne noin. Tai oishan täällä tilaa, mutta liikenne tulee sitten olemaan ongelma. Onks tää muuten lisää tommosia huippuja? Toi kyllä taisi olla... Eikö on toi korkeampi vielä tää huippu vissiin tossa? Joo. Sinne kyllä varmaan tien tekeminen vähän nihkeä. No en tiiä. Tuolta noin vetäs tohon noin jotenkin tolleen ja täältä. Mut ehkä tänään kumminkaan tehdä toista tommosta noin. Mut voitais kyllä ostaa tossa vähän meidän mestoja. Tos tommoset. Paljon meillä on 12. Okei, ei ihan noin paljon. Noi pois. Ostetaan tommonen alue meidän. Ja sinne sit saadaan tehtyä. Tehdään tohon tota... Katsotaan joku hieno liittymä. Tuo rullat on peli tossa siinä taustalla. Olisiko tämmönen? Tää on kyllä aika Jeesuksen kokonen. Me tarvitaan tommonen, mikä toiseen suuntaan menee. Trumpetti. No trumpetti voisi toimia. Tää on trumpetti. Tää tohon väliin. Tosta noin pois. Sitten trumpetti tohon noin. Jotenkin tolleen. Sitten napataan tuot highway jostain. Mitä highway tää on? Varmaan tosta yksi suuntaista. Tota. En mä tiedä. Ei kyllä. Varmaan oo. Ne olisi sitä. Tää on jotain isompaa tää tässä, mutta se nyt haittaa mua. Noin. Ja sitten yhdistetään nää täältä vielä. No joo, tommonen. Noin. Ne on nyt siinä. Tehdäänkö tänne? Tehdään tänne joku ihan tylsä tommonen gridi. Kattokas tää. Tehdään tänne kulmaan. Tehdään medium roadilla. Oho. Medium road grid. Tuommoinen ihan jäätävän kokonen. Tuommoinen. Sittenhän tänne kanssa. Tänne niinku tulee asuinalueet niinku ihan perskeleesti. Ja kaikkeen muut hulluu. Tuo on niinku isoin, mitä pystyy tekemään tohon noin. Mä veikkaan, että pitäisi varmaan tehdä toinenkin liittymä. No tohon voisi itse asiassa vaihtaa ton liittymän semmoksesta.
tämmöseksi. Tai no tää on vähän liian iso. No joko tää tai miten iso tää on. Tää on vähän iso. No tämmönen pistetään tohon sitten. Tohon noin. Siis tosta pitää vähän poistaa noita teitä. Ja sit meidän pitää näihin päivittää varmaan 6 kaistaa tuohon keskelle. Jotenkin hienosti. Tästä menisi sitten tiet tonne noin. Nekin menee jotenkin hienosti. Jotenkin hienosti menee kaikki. Siis päivitään saman tien tuohon tuo päätie isoimmaksi tieksi, mitä pystyy. Tääkö se 8 kaistana, olisiko mitään? Oishan se jotain. Levittään tonne saakka itseasiassa. Mitä helvettiä? Se on divided road. Road siis. Tehdään sittenkin tommonen. Vai onks tämmönen parempi? Joo. Ihan jäätävän näköinen setti tulee kyllä. Tommonen. Sitten voitais melkein tehdä tähänkin tämmönen pääväylä tän keskelle kanssa. Tänne sama. Tää nyt ei yhtään kuppakaupungin. No on tää vähän kuppanen meistä kyllä tääkin. Kunnon tämmönen grid ja ihan hirveet setit. Mut se nyt on semmonen mikä kehittyy siinä pikkuhiljaa. Sitten kato yhdistellään nää täältä näin. Kunnon mutkat teillä tohon noin. Sitten tehdään tää ihan omituisittu tonne noin. Ja siitä rataa. Siitä voisi tehdä silleen, että olisiko tää puoli tyyli omakotitaloi. Ja tähän näin niinku rivitaloita ja tommosia paritaloja. Sitten tänne tulee tyylin kaikki isot talot. Tai jotain tommosta. Ja sitten varmaan jotain kouluikin haluaa kaikkea tollasta noin. Kuis paljon tää vielä on? No tää on kohta loppuun, niin pystytään ottaa toi pois tosta noin. Kuis paljon meillä täällä romua? No on täällä aika saatanasti. Hei! Meidän piti semmonen recycling center tää kanssa. Okei. Okay. Tulee inkami. Koska tää on kierrätyskeskus. Kannattaako sitä tehdä tänne näin? Mitä kannattaa tehdä? Tänne. Mietin vaan, mitä ihmiset tykkää kierrättää. Kaatopaikan vieressä. No kyllä varmaan tykkää. No niin, onko tässä jotain päivityksiä? Onhan tää vaikka mitä. Oliks näihin päivityksiin? Onhan näihin. Mut tulis nää niinku tänne. Joo, näinhän mahtuu ihan helvetin huonosti. Noi menee, mutta toi yksi storage expansion menee kyllä. No kyllä sekin mahtuu tonne. Mites tässä? Tonne noin, sit tulee tommosia säiliöitä. Sit tommonen takapiha tohon noin. Mikä se on? Sekin oli extension. Mikäs tää on? Hazardous waste collection pointti. Ja garbage trukki. Tipotti. Very nice. Alright. Mut hei. Mites tää menee? Ne menee oli vielä ambulanssiin. Se ei oo huono juttu. En tiedä tuleeko ne ikinä ambulansseja, mutta jos ei tuu, niin sitten ei tuu. Mutta kattakaa kuinka paljon autoja tuo menee. Aika näppärää. Jes, mutta nyt jätetään tämä episode tähän näin. Jatketaan taas ensi kerran lisää. Katsotaan, jos tätä näin saadaan tehtyä tästä näin eteenpäin. Musta tuntuu, että mun ehkä pitää poistaa tää tästä näin. Pistää se silleen, että nää niinku kohtaa vähän paremmin nämä kulmat. Tätä kulmaa pitää säätää vähän alemmaksi tänne päin. Ja tätä kulmaa ylemmäksi tonne päin. Niin saadaan sitten
hienosti yhdistettyä ne jossain vaiheessa jotenkin järkevästi. Mut joo, semmonen setti tää kertaa. Onhan tää aika kuppasen näköinen kaupunki, mutta sehän on kaupungin nimi. Mutta onhan tää hieno. Meidän pitäis muuten varmaan jotain junajuttuukin tehdä tai tollasena. Ja julkisliikennet varmaan pitäis tehdä lisää. Ja kaikkea tommosta pientä, niin lähtis tota... Ehkä liikennettä vähän pois, mutta eihän tää nyt näyttäis olevan ihan hirveesti mitään liikennejuttuja tällä hetkellä. Kartalla, niin kyllähän tää näyttää ihan hienolta. Jees, mut hei. Kiva, kun katsoitte videon. Nähdään taas ensi kerralla. Meillä on 16 miljoonaa massia. Mulla on tää kameran näkään tossa edestä taas. Sillain. Jeps. Alright. Nää mennään. Ensi kerran nähdään. Ja tolleen. Moro moro.